just get weak damage. Miksi täällä ei ole ketään? Täällä näyttää todella tyhjältä. Aika surullista. Väliin täytyy laittaa pilkku. Ja sivulauseita 3 tyyppiä. Konjunktio. Siellä on niitä pieniä kirjaimia, vaikka te kirjoitatte kaverinne nimeen. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. Nämä yhdyssanat nyt otetaan tässä vielä. Get low when the whistle goes. Ja muistakaa nyt sitten tehdä ne läksyt, se sivu 5, sivu 5, sieltä tehtävä 3. Kirjoitan Vilmaan ne myöskin sitten ne tehtävät. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Mikä merkitys koulun pihalla on liikunnan opetukseen yleisesti? No koulupiha, niin kuin kaikki muutkin liikuntapaikat, niin tietysti edesauttaa sitä, että millä tavalla liikunnan opetus pystytään toteuttamaan. Että mitä monipuolisempia vaihtoehtoja, niin sitä monipuolisempia variaatioita pystytään toteuttamaan. Vastaako nykyinen piha tätä? No eihän se nyt tätä aikaa ole, että jos pistetään 10 miljoonaa kouluremonttia eikä saa 100 000 hoidettua sit siihen hyvinvoinnin kannalta kaikkein oleellisimpaa, niin eihän se silloin vastaa sitä, että jos katsotaan vastaavia remontteja, mitä muualla on tehty, niin kyllähän kaikkialla on jonkunnäköinen tämmöinen ajanmukainen piha siihen saatu. Millainen nykyinen piha on toimintaympäristönä? No, nykyinen piha toimintaympäristönä on aika ankea, siellä ei ole mitään muuta kuin hiekkaa, sateella, kuoppia. Toki siinä on paljon tilaa, mikä on hyvä asia. Jos sitä positiivista halutaan etsiä, niin se antaa tilaa luovuudelle, koska ei ole mitään valmiiksi mietittyjä virkkeitä. Mutta ihan rehellisyyden nimissä onhan se aika ankea. Okei. Millainen osuus piha on koko peruskorjausbudjetista? No, peruskorjaukseen on tällä hetkellä mennyt pitkälti yli 8 miljoonaa. Tänä vuonna menee noin 2 miljoonaa, eli ollaan yli 10 miljoonassa. Sen lähiliikuntapaikan ja pihan kustannus on selkeästi alle 100 000 euroa, eli puhutaan reilusti alle prosentista tästä koko remonttibudjetista. Ei siis kovin paljon. Sä toimit välituntiliikuntaohjaajana, niin jos sä saisit valit 3 asiaa, mitkä sä haluaisit meidän pihalla tulevan, niin mitkä ne olisi? No ensiksi olisi ainakin tosi tärkeää saada tuohon pihaan tekonurmi, koska siinä voisi tehdä ihan mitä vaan, voisi pelata ja pitää kuntopiiriä ja kaikkea tämän tapasta. Ja sitten seuraavaksi olisi tosi tärkeää saada maalit, ettei tarvitsisi käyttää just niitä tötsiä siihen maalin rakentamiseen ja sitten rajat tuohon kentälle. Okei. Mitä lähiliikuntapaikka hyödyttäisi porilaisia nuoria? No se olisi tosi hyvä meillä porilaisille nuorille, koska me pystyttäisiin harrastamaan tuossa vapaaehtoista liikuntaa koulupäivän aikana ja koulupäivän ulkopuolella. Ja itse kun on uimari, niin tuosta olisi tosi helppo tulla tuohon
pihalle vetää jotain oheisia tai kuntopiiriä. Ja sitten tuolla urheilutalollakin on tosi täyttä ja siellä on paljon harrastajia, niin tuohon olisi tosi hyvä, kun pystyisi tulemaan tuohon vetää jotain peliä tai kuntopiiriä tai jotain. Okei, kiitos. Hur den är skolgården? Den är jättetråkig och den är grå och det finns små stenar bara där. Jag vill till en bättre skola. Ja, det skulle vara bra om där skulle kunna spela korriboll eller där skulle vara några fotbollsmålar. Школа скучная, ну, опасная, неинтересная, скучная, битая весь. И вообще нечего делать такого. Хотел получше школу. What our schoolyard looks like? Our schoolyard is depressing and grey. ¿Cómo es el patio de la escuela? Pues, sin mentir, muy aburrido, feo y realmente como una cárcel. Vad tycker du om vår skolgård? Den är tråkig. Kuvaile pihaa yhdellä sanalla. Harmaa. Tapaturma-altis. Aakea, vaakea ja iso. Ja melkein niin kuin pieni lentokenttä. Todella ampea. Aina mahdollisuuksia. Väritön. Harmaa, tyhjä, turha. Ruma. Mälmä. Hiekka. Perseen. Paikka. Ihan tästä paikkaa. No ei sitä oikein voi kuvailla, kun ei siellä oikeesti ole edes mitään. Sikamainen. Kurainen. Masentava. Mä kutsun teippi Tommiksi.